No niin, tervetuloa johdatus orgaanisen kemian videon pariin ja tässä videossa käydään läpi tähän orgaaniseen kemiaan liittyviä käsitteitä, kuten orgaaninen kemia, kovalenttinen sidos ja miten se muodostuu, molekyylikaava, rakennekaava, lyhennetty rakennekaava ja sitten lopussa käydään hyvin lyhyesti läpi orgaanisten yhdisteiden nimeämistä. Orgaaninen kemia on hiiliyhdisteiden kemia. Ja tuohon nyt ilmestyy tuommoinen yksi orgaaninen molekyyli. Kyseessä on etaani. Ja niin kuin näette, niin siellä on hiiltä, eli nuo C on hiiliä, niin siellä on hiiltä. Kannattaa kuitenkin muistaa, että kaikki hiiliyhdisteet eivät suinkaan ole orgaanisia, vaikkakin orgaaniset yhdisteet on kaikki hiiliyhdisteitä. Ja tuossa nyt on pari laittanut vaikka tuo natriumkarbonaatti ja hiilidioksidi, niin ne ei ole orgaanisia yhdisteitä, vaikka ovatkin hiilen yhdisteitä tietenkin. Orgaaniset molekyylit muodostuu pääosin hiilestä ja vedystä. Katsokaa vaikka tuota etaania tuossa. Ja sitten siellä on yleensä happea, typpeä, rikkiä ja myös muita alkuaineita. Saattaa olla hemoglobiinista tai esimerkiksi olla muutama rauta-atomikin jopa. Ja orgaaniset yhdisteet muodostuu kovalenttisilla sidoksilla ja tietenkin ne on molekyyliyhdisteitä. Ja kovalenttinen sidos taas muodostuu, kun ne atomit jakaa sen elektronipariin. Ja tuossa nyt on hiiliatomin kuorimalli. Eli kuorimallissa on tuonne keskellä laitetaan järjestysluku plussana, eli hiilen järjestysluku on 6, niin tämä on plus 6. Ja silloin 6 elektronia, 2 tuolla alimmalla kuorella ja sitten nuo 4 menee tuolle toiselle kuorelle. Sitten on vetyatomin kuorimalli. Vetyhän on kevyin alkuaineesta, eli sen järjestysluku on 1. Sen takia sillä on plus 1 ja sillä on vain se 1 elektroni sillä alimmalla kuorellaan. No, otetaan vähän lisää noita vetyjä tuohon ja sitten poistetaanpa tuosta nuo selitystekstit vielä. Niin päästään tämmöiseen tilanteeseen, jossa on tuossa hiiliatomi on edelleen keskellä ja sitten 4 vetyä tuolla ympärillä. Ja kun ne atomit jakaa sen elektroniparin, niin silloin muodostuu kovalenttinen sidos. Ja täällä nyt oikeassa laitaan nyt ilmestyy noin jaetut elektroniparit, ne on tuossa tuommoisella katkoviivalla laatikoitu. Ja siinä näette nyt, että jokainen näistä vedyistä muodostaa hiilen ulkokuoren elektronin kanssa tämmöisen elektroniparin. Ja siihen syntyy siis kovalenttinen sidos. Eli jaettu elektronipari on se kovalenttinen sidos. No, rakennekaavassa sitten me ei jakseta tietenkään tällä kuorimallilla piirrellä näitä molekyylejä, vaan tehdään vähän yksinkertaisemmin. Eli rakennekaavassa tätä kovalenttista sidosta kuvataan vaan tuollaisella viivalla. Ja tässä nyt toi yläpuolella oleva kuorimalli ja tässä tämä rakennekaava, niin tuolla kuorimallissa korostettu tuo kovalenttinen sidos on sama, johon tuo punainen nuoli osoittaa tuossa rakennekaavassa. No sitten orgaanisen kemian kaavoja. No, kaava on malli, joka kuvaa sitä yhdistettä, ja näillä kaavoilla on eroa siinä, kuinka tarkasti ja hyvin ne kuvaa sitä yhdistettä. Ja ottanut tähän esimerkiksi nyt propanolin, jonka yksi kaava nyt näkyy tuossa vihreällä pohjalla, ihan vaan siksi, että siellä on vähän enemmän atomeja ja sitten siellä on myös tuo happi mukana, niin saadaan vähän näkymään, että miten se siellä näyttäytyy. Ja tässä on propanolin molekyylikaava. Ja miten se laaditaan? Niin laitetaan nuo alkuaineet kemiallisilla merkeillä, eli hiili on C, vety on H ja happi on O. Aakkosjärjestykseen vasemmalta oikealle, eli C tulee ennen H ja H tulee ennen O aakkosissa, niin sen takia noin päin. Ja sitten se atomien lukumäärä laitetaan tuonne alaindeksiin sen kemiallisen merkin jälkeen. Eli 3 hiiltä, niin se on C alaindeksi 3, ja koska tuossa propanolissa on 8 vetyä, laskekaa vaikka tuosta vihreällä pohjalla olevasta kuvasta, niin tulee H alaindeksi 8. Ja huomatkaa sitten, että kun on yksi happi vain, niin sitä ykköstä ei tarvitse merkitä sinne. Eli laitetaan vaan se O, ja se on päivän selvää, että silloin se yksi happi. Toki sitten jos olisi enemmän happea, niin sitten pitäisi laittaa sinne jotakin numeroita sinne alaindeksiin. No, rakennekaava sitten seuraavana, ja jos nyt vertaatte tuota rakennekaavaa tuonne vihreällä pohjalla olevaa, niin huomaatte, että no, sehän on rakennekaava sekin siellä. Ja rakennekaava laitetaan jokaisen atomin paikka siinä yhdisteessä, eli nähdään missä ne vedyt on ja missä hiilet on. Ja sitten laitetaan myös niiden väliset sidokset näkyviin, eli nähdään mikä sidos on missäkin välissä ja miten ne on sitoutunut toisiinsa nuo atomit siellä yhdisteessä.
Rakennekaavoja löytyy vain yksi per yhdiste, eli näitä ei sitten voi olla kuin se yksi sille yhdelle yhdisteelle. Ja huomatkaa tuossa vielä tuo OH-ryhmä, eli hydroksyyliryhmä. Se yleensä piirretään ilman hapen ja vedyn välistä sidosta, mutta se sidos on siellä. Ja miksi se yleensä piirretään ilman sitä, niin halutaan korostaa sitä OH:ta. Se on tyypillinen ryhmä alkoholeille, ja sen takia sitä tavallaan korostetaan, että siellä se OH, eli hydroksyyliryhmä on. Mutta siellä on se sidos siitä huolimatta, vaikka sitä minäkään en ole tässä piirtänyt näkyviin. Eli se pitää vaan muistaa, että se on siellä. Ja miksi se piirretään tavallaan väärin, niin johtuu siitä, että halutaan korostaa sitä OH:ta. No sitten lyhennetty rakennekaava laaditaan tuosta rakennekaavasta seuraavasti. Otetaan tuolta vasemmalta tuo ensimmäinen hiili ja merkitään se tuohon kemiallisella merkillä. Sen jälkeen merkitään, mitä siinä hiilessä on kiinni. Eli nythän siinä on kiinni 3 vetyä, eikä vain. Niin merkitään H3 ja huomatkaa, että se lukumäärä menee niin kuin molekyylikaavassa tuonne alaindeksiin. No sitten siirrytään tuon seuraavaan hiileen ja merkitään, mitä siinä on kiinni. Eli nyt tarkkaan merkitään hiiliä, mitä siinä on kiinni, mutta ei tietenkään niitä muita hiiliä, koska ne hiilet tässä tavallaan muodostaa sitä ketjua, minkä perusteella se lyhennetty rakennekaava tuohon laaditaan. Ja sitten otetaan tuo 3. hiili ja merkitään, mitä siinä on kiinni. Eli 2 vetyä ja sitten tuo hydroksyyliryhmä. Ja huomatkaa tosiaan, että tässäkin tätä hydroksyyliryhmää, eli OH-ryhmää, korostetaan. Eli sitä ei suinkaan merkitä H3O, vaan merkitään H2 ja sitten tuo hydroksyyliryhmä, eli OH. Joissakin kirjoissa käytetään tämmöistä tiivistettyä rakennekaavaa. Siinä tuo hiiliketju tavallaan laitetaan tuommoisella molekyylikaavan tyylillä, eli C3H7, ja sitten laitetaan tuo hydroksyyliryhmä, eli OH-ryhmä siihen OH. Henkilökohtaisesti mä en tästä pidä laisinkaan. Minusta tästä ei näe, missä tuo hydroksyyliryhmä on kiinni selkeästi. Ja sen pitäisi mun mielestä rakennekaava pitäisi aina niin selkeästi sanoa, missä mikäkin on kiinni. Niin semmoinen on rakennekaava, joten sen takia mä en tästä tiivistetystä rakennekaavasta tykkää. Mielestäni se on huono. No sitten orgaanisen yhdisteiden nimeämisestä hyvin lyhyesti. Eli yleensä siihen nimeämiseen suuri vaikutus on tuolla hiiliketjulla, joka määrittää sen yhdisteen nimen alkuosa. Ja tuossa nyt on yksi hiili lainausmerkeissä ketjussa, ei mitään ketjua ole, mutta yksi hiili, niin silloin sen yhdisteen alkuosa tai nimen alkuosa on aina met. Sitten 2 hiiltä ketjussa, tuossa näette C ja sitten välissä kovalenttinen sidos ja toinen C, eli 2 hiiltä, niin silloin sen nimen alkuosa on et. Ja 3 hiiltä kun on ketjussa, niin se on prop. 4 hiiltä ketjussa, niin se on put. 5 hiiltä ketjussa, niin se on pent. 6 hiiltä ketjussa, niin se on hex. Ja 7 hiiltä ketjussa, niin se on hept. En ole tähän enempää piirtänyt, mutta 8 olisi sitten okta, 9 olisi non ja 10 olisi deka. Eli löytyy kyllä, ja näitä löytyy sitten 100 hiilen ketjuun saakka löytyy näitä nimen alkuosia. Eli siitä nimen alkuosasta pystyt aina päättelemään, että kuinka pitkä hiiliketju siellä on. Minä kiitän tästä videosta ja toivottavasti orgaanisen kemian opiskelu sujuu.